Mä näin Tom Scottin videon, että mitä hän ennusti 2012, että mitä tapahtuu 10 vuoden päästä, ja hän kävi just läpi siitä, että mitä hän oli ennustanut, niin mä ajattelin, että mä ennustan nyt sitten 10 vuoden päähän tapahtumia. Ja mulla on tässä tämmönen tekstitiedosto, ja ensimmäisenä on Amazon on tullut Suomeen. Se ei tule välttämättä 10 vuoden päästä, mutta se tulee jopa siinä ennen. Mutta Amazonista tulee suosittu Suomessa ja kotiinkuljetukset yleistyy tosi paljon. Sitten mä uskon, että valokuitu on tullut tosi vahvaksi standardiksi jo kaikkialla. Tai se on jopa melkein kaikkialla oikeastaan. Ja se on se tulevaisuuden juttu, se valokuitu. Kauppakeskukset esimerkiksi Tripla ja kaikki muut kauppakeskukset on tosi pahoissa taloudellisissa vaikeuksissa. Ihmiset tilaa kaiken kotiin, niille ei ole tulevaisuutta noilla kauppakeskuksilla. Ladattavat paristot on ainoa vaihtoehto tulevaisuudessa ympäristösyistä. SSD-levyt suurenee ja sitten näitä perinteisiä kovalevyjä on jo 100 teran koossa ja hinta on siinä 1000 euron luokkaa, voisin sanoa. Ja sitten voi olla myös, että tulee uusi kovalevystandardi, sekin on yksi juttu, että tulee jotain ihan täysin uutta. Sitten perustulo, eli tämä niin kuin, että jokainen saa palkkaa tavallaan ja nämä kaikki perinteiset tukisysteemit menee pois. Perustulo tulee ja sitten Impossible Meat ja Beyond Meat saavat myyntiluvan Suomessa ja uusia merkkejä myös myynnissä. Eli tämmöisiä niin kuin kasvispihvejä, semmoisia erilaisia, niin niitä tulee tänne Suomeen. YouTube vieläkin ykkösvideopalvelu, mutta YouTube vieläkin ykkösvideopalvelu, mutta myös ykkösstriimauspalvelu myös. Eli YouTube menee Twitchin ohi tulevaisuudessa aivan varmasti. Mä oon siitä aika varma. Ja YouTube on löysänyt omia mainossääntöjä entisestään. Se on, että niin kuin ihmiset tajuaa sen, että kaikki mitä telkkarissakin näytetään, voidaan hyvin näyttää myös niin kuin YouTubessa. Ja sitten niin kuin ymmärretään ero niin kuin feikin väkivallan ja niin kuin tämmöisen tarinankerronta väkivallan ja oikean väkivallan niin kuin erona, että se, ne löysentyy ne säännöt. Sitten metaverse, mistä Facebook on puhunut, niin joko onnistuu tosi hyvin tai epäonnistuu surkeasti. Siinä ei ole mun mielestä mitään välimaastoa. Sitten tää lukee tämmönen, tää on vähän jännää lause ehkä, mutta herpallista lopettaa YouTubettamisen, lakko lopettaa YouTubettamisen kautta siirtyvät perinteisen median pariin. Eli jompikumpi kyllä noilla, mä uskon, että käy noilla tubettajilla ja no muista tubettajista mä en sen paremmin osaa sanoa, kun en mä pysy kärryllä näistä uusista tubettajista, mutta noi on semmosia. Kaikki katulamput vaihdettu ledeihin, mä uskon, että toi on jo semmonen juttu, mitä tehdään jo nykyään, että jos lamppu hajoaa, niin siihen tulee leditilalle, mutta tohon mennessä varmasti kaikki on vaihdettu ledeihin tai jopa ehkä johonkin parempaa teknologiaa. Kännyköiden pikalataus on saavuttanut 250 wattia teholtaan, eli tosi nopea, ja mahdollisesti joku uusi akkuteknologia. Nokia nousee taas uudeksi huippuyhtiöksi muualla kuin puhelinbisneksellä, ja, eli kaikella muulla, just mitä Nokia tekee, niin sillä se taas nousee ylös sieltä niin kuin kaivosta niin sanotusti. Ja sitten 6G-nettiverkko julkaistaan. Ja Rockstar on julkaissut GTA 6, mutta sensuroinut sen meininkiä, ja kaikki menee pieleen yhtiöllä. Steam jatkaa ykköspelialustajana ja Gabe Newell eläköityy. Siis 10 vuoden päästä hän Gabe Newell on jo 70-vuotias, eli se voi hyvin eläköityä myös ennen, tai sitten se jatkaa niin kuin hyvin loppuun asti. Sitten Linus Tech Tips, niin sen lapset on nyt tällä hetkellä varmaan jotain ehkä 8-vuotiaita tyyliin tai jotain tuommoista, niin 10 vuoden päästä ne on sitten jo aikuisia. Ja sitten tässä on just tämä, että lapset tekevät oman YouTube-kanavan tai auttavat isäänsä, ja mä veikkaan, että se on semmoinen asia, mitä tulee tapahtumaan. Eli ainakin osa niistä lapsista, tai ehkä yksi tai kaksi, mä en muista kummat lasta silloin, niin jatkaa niin kuin just tämän teknologiaharrastuksen parissa, kun ovat kuitenkin aikuisia sitten jo. Ja siinä mun ennustukset on, ja tietysti, jos mä itse olen vielä hengissä silloin, niin, tai toivottavasti olen, niin tai siis, käsittekö tätä väärin, se on vaan se, kun ei voi tietää 100% varmaksi, että eiköhän ole 10 vuoden päästä vielä hengissä, mutta sitten 10 vuoden päästä katsotaan, eli 12 päivä tammikuuta 2032 katsotaan sitten, että pitikö näistä kuin moni paikkansa, ja puhutaan sitten kaikista muusta, mitä on tapahtunut, niin nämä on sitten sen ajan
asioita. Ja tuli tuossa vielä mieleen, että valokuitustandardi nousee varmaan 10 gigaan niin per liittymä. Vaikka se on yliampuva liittymä jo varmasti silloinkin, niin mä veikkaan, että ainakin ne päätelaitteet nostetaan siihen nopeuteen ja sitä ruvetaan tarjoamaan hyvin monelle sitä 10 000 megan nettinopeutta. Se on vielä yksi lisä, minkä mä haluan tähän tehdä. Mutta pistäkää kommentteihin, mitä te ennustatte ja oliko näissä mun jutuissa mitään järkeä. Ja sitten nähdään 10 vuoden päästä sitten tämän videon parissa sitten taas uudestaan. Ja nähdään taas ja pistäkää tykkäystä ja tilatkaa kanavaa. Moi moi!